loppukevennykseen. Ei, suomenruotsalainen ystävämme Muffe Hellberg sukelsi syvälle itseensä ja päätti mennä kouluun. Ei vielä. No, tämä on myös aika ruuli merettelyssä kanskaton, kun mulla on niin fin fru, niin mä kävin tuolla, tai mä päätin viedä sen syömään. Mä käytin sitten täällä semmoinen paikka kuin Välimäki, koska ruuli tämmöinen hurja. Ja siellä oli tosi hassuja annoksia. Että yksikin fortuna oli semmoinen, että siinä oli vähän niin kuin hiiri olisi kakinut siihen. Semmoisia pieniä tummia papanoita. Se oli varmaan hyvää ruokaa, ei siinä mitään. Jo. Ja sitten kun tuli maksun aika, niin se tsyyppäri tuli siihen, siis tämä tarjoilija. Ja mä olin yhtäkkiä unohtanut, että mitä driksis, tämä tippi, juomaraha on suomeksi. Mä sanoin sitten, että mä halusin lisätä siihen Amexille tämän juomarahan, tämän driksin tai tämän tipin. Mutta mä oon unohtanut, mitä se on suomeksi. Ja tämä tsyyppäri on skrattas, sanoi, että tämä on suomi, opi, homo, suomea. Ja mä ajattelin, että briljantti idea, niin mä tiedän. Mä käyn nyt tuolla Kaariksessa Arbiksessa opettelemassa muiden vähemmistöjen kanssa suomea. Se on hassu kieli, että saisiko teille olla kuppi kahvia? Ottaisin vielä santsikupin. Santsikupi. Santsikupi. Skratta suhun. Opi homo suomea. No, mut siellä on kiva porukka. Yksikin Abi Hassan. Tuolta, se on nyt, mikä se on siinä, mikä on, ei Iran, vaan Irak. Se on pirun nasta kundi. Ollaan ihan niin kuin ollaan frendejä. Joo. Ne fit me minoriteetar. Ja ennen mainoskatkoa jotain mukavampaa. Suomen ruotsalainen Muffe Hellberg eksyy raitiovaunuun. Muffe, kerro mitä sulle nyt tapahtui. Spora. Vette tämmönen kulkuneuvo, joka on niin kuin juna. No yksi päivä sitten mä ajattelin, että mä haluan vähän eksuutisku yplevelsä, että mä menen tämmöiseen sporaan, mutta en mä tiennyt sitten ollenkaan, että missä siellä saa istua, niin aina kun tuli joku vanhempi fru sisään, niin mä nousin ylös, sanoin, että chaire fru tässä teille platsi, ja mä ajanun kauemmas, seisoin sitten semmoisessa tungoksessa, kato siinä ovien luona, ja oikein tuli semmoinen niin kuin nostalginen olo, että se tuoksu oli niin kuin tuolla mun mufa syythyys, ja sitten siinä oli semmoinen mies, joka rupesi niin kuin tuijottaa mua, ja mä olin, että hyndä, vaan se tuijotus kisa, että menee matka joutusammin ja sitten se mies sanoi mulle, että väistä tai mä joudun lyömään sua. Me molemmat tiedämme, mitä silloin tapahtui. Mä olin, että mä en ainakaan tiedä. Sitten kun mä sanoin sen hänelle, niin hän katsoi, doinks, löi mua katsoi päähän suoraan vaan tosta. Hän varmaan luuli, että mä oon semmoinen, mikä se on se, että hän varmaan luuli mun narkomaanikokset. Mä olin ihan skrattaa suotevaan. Spora. Kasvaa. Joo. Seuraavassa Muffe Hellberg kertoo, mitä tapahtui, kun hänelle tarjoutui tilaisuus kasvaa ihmisenä. Kuule, tää on aika ruuli juttu kanssa, kun mä olin pari viikkoa rundilla ton notkeen rotan kanssa. Ja sit kun mä tulin himaan, niin mun fru oli vähän ärisee, hän kyllä ymmärtää, niin hän sanoi, että tjäädä Muffe, että kukaan ei voi olla tommonen kuin sä, että sun pitää mennä terapiaan. Ja mä olin, että terapia? Tässä tämmönen uusi eksuutiskokemus tulossa. Ja varasin saman tien ajan sitten. Ja sitten kun mä olin etsimässä sitä terapiaa, se piti olla tuolla Sörkäs jossain, niin Piritorjenilla tuli sitten yhdessä porttikonkenissa, tuli kuule semmoinen nuorempi gentleman vastaa ja kysyi, että mitäs täällä teet? Ja mä olin, että en mä tiedä, että mun fru käski tulla. Ja sit se kysyi, että mikä suo homo vaivaa? Ja mä olin, että hän on minun terapeutti, että ei mua mikään vaivaa, että kaikki on jätteä fiint. Ja enkä tietääkseni ole homoseksuel, mutta interessant näkökulma. No seuraava, mitä mä tiedän, niin mä herään kuule täältä laatikosta, lodjusta, levulodjusta täällä, kuten alastomana pelkkä tämmönen tabloid kokoinen höbläri peittona. Kaikki on ryöstetty, vaatteet kaikki, mut höbläri ei kelvannu. Mä taisin sittenkin mennä väärään osoitteeseen, kun huijat skrattaa so. Juuri, tämä on jätteruuni toksokana, kun mä ajoin mun Land Roveria tuon Runebergsgatan niin täällä Hesassa. Ja sitten mä ihmettelin, että onpa hidas trafiikku, oli näitä polkemispyöriä, joka kaistaa siinä. Mä ajattelin, että ei se haittaa, että ei mulla ole kiire mihinkään. Tsiikasin sitten näitä mun notkeen rotan uusia tsibaleita, että on rauta perse itäpuolen saastaa. Mikke ruuni, te jätte fiilailu riikäri. Ja sitten yhtäkkiä niin puff, kun tyhjästä vaan ilmestyi syklistien eteenpäin. Että fiint, jätte fiint, että pääsee kokeilemaan mun Land Roverin jarruja. Ja katso,
pysähtyi kuin seinä, jota roverissa on hyvät jarrut. Ja se syklist sitten, niin se rupesi siitä raivoamaan, että mä olin pelastanut sen hengen, rupesin kuin tömps, tömps, potkii mun auto joka puolelta, näytti näin mulle näin. Mä vinkkasin sisältä vaan, että oot hörry poikin, että mutki kevät saa tekemään jättejä tuukikaa saakäröön. Skratta suu. Mä oon rauta perse, itäpuolen saastaa. Jätkät puhuu Niinpä, eteenpäin mennään. Lopuksi jotain kevyempää. Suomen ruotsalainen hakattiin Myllypuron metroasemalla. Onhan niin hömppä. Mä olin lähtenyt aamuskumpissa täältä Brendön metrikset väärään suuntaan. Ja sitten mä jäin pois siellä Myllypuron metroasemalla ja kattelin siellä ympäriinsä, että jätte hääli, että ihastelin, että näinkin voi elää. Ja sitten siinä oli semmoinen kuuden kunnin semmoinen niin kuin jännän näköinen gruppi ja ne suomalaiset oli totaalt sekaisin ja ne tuli sitten siihen fittuilemaan mun kanssa, että mitä ne mulle sanoi, että mä tappasin itteni. Ja skrattaa soijana. Tuli ja sanoi sitten, että homo hörö, onko sun fyrkkaa? Totta kai mulla on fyrkkaa enemmän kuin teillä koskaan yhteensä. Ja pari taloa ja mökkiä snappaa tuunaan, että velkomme. Hakkas mut sit ihan tuu taati ja vei fyrkat. Ja skrattaa soijana. Kyllä matkailu avartaa. Mä tappasin su ja slappertuna. Kinkellade, kokellade. Matkailu todellakin avartaa. Fallöri. Hopsassa. Joo. Sverjespelles. Fittan sfärne. No niin, joo. Konverseja jalassa. Niin. Mutta nyt toisenlaiseen ilmestykseen. Suomenruotsalainen sankarimme Muffe Hellberg ilmestyi taannoin keskelle vakavaa paneelikeskustelua, ja näin kävi. Det här är ganska rolig juttu kanssa, hörru. Nyt kun mä oon ollut täällä på telkkare vähän puhumassa, niin musta on tullut mycket populärt. Kaikkialle pyydetään, ja sehän on kohteliasta mennä, kun pyydetään. Niin oli tämmönen mesta kuin Korjaamon, ja siellä oli tämmönen paneel. Ota mä tsekkaan täältä Hellberg-agendasta. Se oli köyhyydestä ja sosiaaliturvasta. Mykkiä ruulit musta ja Seija. Ja siellä tuli puhetta siitä tämmöisestä kuin lapsilisien korotus. Ja kysyttiin, että Muffe, että mitä mieltä sä oot tästä lapsilisien korotuksesta? Mä olin, että ei helvete, ei missään nimessä koroteta. Että ei köyhillä ole mitään varaa maksaa ekstraa lapsista. Ja sitten kuule, mulla on perustettu nyt tämmöistä Facebook-sivutkin, että Muffe pois Suomesta. Ja siellä on 20 000 tyyppiä kannattelemassa sitä. Että pakkohan mun oli sitten. Sehän niin kuin sanottiin, sehän on kohtelias. Mä tilasin lennot Martinikkeen. Takskan ihan, niin skrattais on.